Oh my god, zijn jullie zo'n boosje? Man, zo'n kaart wil je zo krijgen. Zullen we haar gaan zo'n? On. Laat me ordenen. Oké. Terve, kuinka voin palvella? No se on yksi osta sitä melonit. Oletko se en ymmärrä istiä? How much is this watermelon? Hei, hei. Mitä kuulun? Hyvä, kiitos. Haluaisin ostaa vesimelonin. Paljonko se maksaa? Tää on tarjous, 1 euro kilo. Hyvä, muistan sen. Joo. Uutta! Kuinka sä oskat? Mä opin kieltä. Suomen kieltä.